Hei kaikki katsomaan talon flippaajaa! Tervetuloa jälleen kerran House Flipperin pariin. Meikäläisen nimi on Tenho ja sillä lailla. No se varmaan osa porukasta jo tiesikin. No joo, mutta hei, jatketaan. Tehdään tää kämppä loppuun. Vittu toi sininen eikö violetti seinä pikkusen räikeänä iske pihalle päin, mutta ei se väliä. Hei, pesuhuone. Elikkä lähdetäänpäs siitä, että laitetaan tänne nyt ensinnäkin, hei, mitäs floor tilesit? Pannaan tänne ensimmäisenä jonkin sortin lattialaatat, nuo näyttää aivan loistavilta. Tämmöset me laitetaan tänne. Noin, katokaa, oi kun tuli kaunista. Täällä oli jollain joku ongelma tässä kohtaa, mutta mä pidän se tommosena. se on semmonen ja sillä siisti. Tänne pitäisi nyt sitten vähän rakentaa sitä niin sanottua hyysiä ja mountable toilet. Plätty. Mä en padan ihan standardi. Ei tänne kannata rahaa haaskata. No niin, assemble. Noin, siinä tuli taas pönttöä asennettu. Paitsi että tää on vähän paskamainen, kun tähän ei saanut se telekkaria mitenkään sillain niinku, tiettäkö te sillain niinku hienosti. Ellei sitten tee jotain semmoista ihan järkyttävää, mitä mä tässä tällä hetkellä juuri suunnittelen. Tänne kelepaa ihan tämmönen mountable sinkki. Ja sama juttu tälle. Toi on jo kiinni. Ruuvi paikalleen ja letku paikalleen. Näin. Ja sit lats ja brynts ja hyt ja ja elikkä siinä on nyt asennettuna se. Sitten seuraavaksi. Build wall. Noin. Tuotteet on osannut arvata. Mut ei oo. Joo. Pannaan tänne tällainen mountable bathtub. Kuinka tätä nyt scrollataan ja roteitataan? Siis tähänkö nyt ei sitten vittu saa edes tätä? Ei tietenkään. Tähän on pakko laittaa tämmönen mountable shower. Ihan tympeetä. En olisi halunnut välttämättä laittaa tätä. Mutta laitetaan. No joo, vittu. Mä jaksa enää äänellä. Weak. Rupee loppuun ääne kesken, ei keksi enää millä lailla ääntelis. Sitten nää vissiin kaikki piti näille tehdä jotain. Et saa sitten ton, ja sitten ton, ja ja toi pohja tonne. Katokaa, se on valmis. Pääseekö tonne enää? Ei sinne pääs, vittu. Nyt ei ole hyvä juttu. Kai mä joudusti purkaa tän mun kovalla työllä rakentamaan seinän. Mä ajattelin, että tohon olisi saanut nätisti ton kiinni ton. Mitäs tää vielä haluaa tänne? Ei, tuo vaan pitää korjata toi pistonasi. Okei. Tuu sen pois siitä. Näin. Uutta suoleen, kun vanha kuolee. Sinne. Ja ruuvi kiinni. Ja noin. Ja sprr. Didu.
niin, siinähän se on ihan törkeän näköinen pesuhuone. Tämä ei ole oikeastikaan yhtään kivan näköinen. Tämä ei ole millään lailla niin kuin mitenkään seksikäs. Mutta tämä nyt tarvitsee joka tapauksessa, niin Home Electronics. Hanging TV on aivan liian iso tänne. No en mä tosin kyllä tiedä. Onko se liian iso tänne? Vittu muuten, sehän voi laittaa pystyyn. Täällä voi olla sellainen pystytelevisio. Tohon se saa. Pannaan tohon noin. Joo, sitten pannaan siihen kaappi. Sitä ei nyt pysty oikein, no kyllä sitä nyt paskalta pystyy vähän tuota reunasta näkemään, mutta kun täällä ei oikein seiniä, että mihinkä tota niin, tämän saisi, niin pitää laittaa se näin. Sitten pannaan siihen joku tuota, niin tuollainen, tommonen, mahtuukohan se tohon? Ei, tääkin on niin, niin ja toi on joku cornerimalli. Ei tuollainen cornerimalli nyt oikein ole semmonen taas, semmonen mitä mä ajattelin, jotta olisi kiva. Pannaan sinne tommonen bedside Anna. Pannaan se vain tota niin, tohon noin. Ja sitten sen päälle pannaan Home Electronicsista niin. Jälleen kerran sitten computer mouse. Tohon noin. Sitten pannaan muuten kun istuu paskalla, niin on hyvä, että on tuuletin, niin pääsee se paskahaju vähän kiertämään. No se voidaan laittaa toi tuuletin vaikka tohon noin. Ja sitten tänne tarvitaan totta kai kaikista kallein tietokone. Sehän on niin päivänselvä asia. Sitten sinne laitetaan tommonen loudspeakeri. Pitäähän sitä äänentoisto vessassa olla. Ja sitten se näppäimistö. Minne se kauhean näköinen näppäimistö? Tommonen oikein vittu ripanäppis. Noni, nythän se ei on kukaan. Saa hyysissäkin pelata. Että kun olisi peliohjaimia, niin ne olisi, niin kuin, ne olisi mun mielestä ihan buenokamaa, mutta kun ei ole. Pannaan tuohon vielä, hei kato taas, noin, ja sitten mahtuuko tuonne vielä toinen tuonne pöntön toiselle puolelle? Mahtuu, no niin, nyt on kuule Dolby Surround, Saisen laitos. Seinälaatat saa pysyä tämmöisenä, tänne ei kannata niitä nyt ruveta vaihtaa ollenkaan. Sitten katsotaan vielä, jonkinmoinen ehkä lampun mä tänne laittaisin kuitenkin. Halogeen mini. Näitä tänne voisi ostella paljon. Noin. Joo, mä tänne vessaan nyt ihan kauheasti kyllä jaksa sijoittaa. Koska tää on niin pieni tila. Ja tämmönen, tää on muutenkin niin rajattu tää vessan tila tässä, että ne meni vähän nyt eri kohtiin, mutta ei se, ehkä se luo semmoista omaa tunnelmaansa. Katsotaanpas. Joo, tämähän luo hienon tunnelman tänne hyyskään, kyllä. Näe, aivan upea, aivan upea. Sitten niin, hei, jääkaapeli. Mistä se, onko se täällä Home Appliance, olisiko täällä semmoista pientä jääkaappia, semmoista ihan tota niin. Semmonen niinku, ehkä toi. Tää ei oo kyllä pieni enää. Mutta ehkä jos se menee tohon noin. Kyllähän tuota vielä mahtuu kulkemaan. Pannaan siihen jonkin sortin ovi. Mistäs tätä löytyy ovet? Ovet, doors. Joo, ihan tommonen valkoinen perusovi. Se on niinku tähän just eikä melkein niinku tehty. Siihen kohtaan. No, jumaliste, katokaa mikä vessa. Kyllä on, kuulkaa, elektroniikkaa. Erotiikka, eikö elektroniikkaa vessassa. Ja sitten pannaan ulko-ovi. Mistäs täältä löytyy sitten ihan tota niin valkoinen ulko-ovi. Se on kaikista ehkä hienoin omasta mielestä noista vaihtoehdoista, mitä tossa nyt on. Se menee siihen. Ja sitten takaoveksi. Takaovi on aina sen verran kaposempi, että sinne ei mene muuta kuin tämä
sisäovi, joka on mun mielestä erittäin niinku typerä juttu, mutta niin se nyt vaan on. Näin, katsokaa. Ovet on paikallaan ja kaikki on paikallaan. Keittiö valmis, oi. Oleskelutila valmis, makuuhuone, supergaming, ruumit, kaikki on niinku valmiina. Ja super elektroniikan täytteinen vissa. Saiskaan noin ikkunat jättää pesemättä, mä en huvita nyt yhtään pestä. Mut sitten mä en oikein tiedä, että maalaisinko mä tän talon jollakin vai jättäisinko mä maalaamatta. Olisiko se ihan kiva olla tämmösenään? Tää on vähän semmonen kinkkinen juttu. Tietysti jos löytyis, toi ovi on tuolla oven niinku hirveä sisällä, mutta sitä ei saa tuotua pihalle päin. Joka on mun mielestä kans sekin aika hanurista, että se pitää jättää niinku tohon. No sille ei voi mitään, se on sen paikka. Ja tääkin ovi jäi niinku, sekin jäi tohon niinku vähän niinku puoleen väliin. Ei mikään kauja hieno. Onko täällä mitään väriä? Katsotaanpas, hei pistäisikö se hei paneeleilla? Wall panels, jos pistäis tähän outside white, ulkopaneelilla. Ja sitten paneloittis pihalta. Minkä näköistä tulis? Joo, hei. Tehdäänpäs niin, että otan tuosta paneelipaketti. Ja lyödään paneelit kiinni. Nää tulee kyllä niin nopeasti nämä paneelit, että sitten maalataan noi ikkunoiden kohdat. Niin jollain hienolla värillä. Ja ovien kohdat, ovien yläosat ja ikkunoiden ylä- ja alaosat. Niin mä uskon, että siellä tulee aika semmonen buenos. Tai ehkä noin ovien, no en tiiä. Katsotaan vähän mitä se näyttää. Ostetaan sitten lisää paneelia, jos se näyttää typerältä. Tänään tonne tommonen banelonos. Ja tuonne tommonen. Ja näin. Näitä pitäisi saada niinku enemmän näitä paneeleita kerralla käteen, niin tää on huomattavasti mukavempaa. Näin. Riittääkö vielä? Yksi paneeli. Tosta noin. Ostaa lisää. Ja sama homma jatkuu. Didi. Joo, eipä tässä nyt kauaa mene kuin tämän paneloottiin. Ei kyllä tästä nyt sitten paremmat fyrkat varmastikin saa, kun tää on edes palanuset pinnat laitettu piiloon. Jottei heti tarvitse ostajan peliästyä, että ei vittu, tää on palannut tää tupa. Nää vois sitten periaatteessa noi kohdat, niin ne vois maalata mustalla. Niistä vois tulla semmonen aika ysäriluukki. Ajaton ysäriluukki. Vielä yksi paneeli tähän seinään. Näin. Niin joo, sitten tonne oven yläpuolelle sinne tartti vissiin toisen vielä. Noin, sitten otetaan toi paneelipaketti tosta kyyttiin. Viedään se tänne. Tohon. Sitä ei kyllä edes erota tuota heinän seasta. Että kun tähän tulisi tosiaan nurmikonleikkuripäivitys, mä voisin sen jopa ostaa semmoisen DLC, jos se tulisi. Se olisi kyllä mun mielestä niin kuin ihan ehdottoman siisti systeemi. No niin, siitä. Vetääkö se tonne ihan päätykolmioon asti? Ei, toi päätykolmio pitää maalata. Sitten maalataan sekin mustaksi. Niin. Tulee sitten semmonen hieno. No niin, vielä muutama. Hoi. Aha. Katokaa, handyman.
skillit, kuulkaa, vaan kasvaa. 100% nopeampaa. Mutta mä luulin, että mä oon nyt jo nopea, mutta en mä ilmeisesti sitten ollutkaan tarpeeksi nopea. Se varmaan jäi sinne, jäi varmaan tätä paneelia tonne maahan vielä, mutta aivan sama, mä ostan uudet. Katokaa, hieman on handyman. Aivan hulluna pistää. Ei, mutta käsi tosta noin ja lyödään tonne nurkalle. Saadaan jatkaa siitä. Näin. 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 Kyllähän tästä tulee paljon tyylikkäämmän näköinen, kun tää paneeli on vaakatasos eikä pystys. Että jos saisi niin vaihdettua semmosia pystys- sekä vaakapaneelia, ja sitten saisi vielä maalattua nämä paneelit eri värillä, niin olisi, tai se olisi kyllä ihan buenoa. Mutta kyllä tähän koko ajan niin tulee tähän peliin kaikkea kivaa lisää. Noin, lisää. Package of Bunnel outside. Näin. Sitten siihen. Sitten tohon. Tohon ja tuonne. Niin jo tää oven ympäristökin pitää ottaa näin. Tää jää niin typerästi tohon näkyville. Tää jäi oikeastikin muuten aivan saatanan typerästi näkyville tää. Ymmärrän mitä varten toi ovi meni tonne noin syvällä. Sitten noin laatakin jäi tuohon vielä tollain. Mutta ei sen, se on nyt näin kuin se on. Ja sillä ei nyt paljon mitään mahda. Näin. Sitten siinä onko siinä vielä sitten parit paneelit. No niin, aika hyvin se meni. Sitten vimppaseinä. Noin. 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 Mä uskon, että se musta väri tuo kyllä tähän semmoista mukavaa kontrastia. Tai uskoisen. Kun tosiaan yläosa ja sitten nuo ikkunatekohat, niin ne vetää mustalla maalilla. Niin tästä tulee varmaan ihan kivan näköinen loppujen lopuksi. Vaikka tää onkin tämmönen helvetin pieni mökki. Ja oma toimistokin muuten pitäisi rakentaa johonkin kivempaan paikkaan, johonkin isompaan mestaan. Mutta kun on vähän sillä lailla, että kun ei tässä oikein oo. Mulla ei ole niin paljon ylimääräistä rahaa, että mulla jäisi sitten ostaa mitä, jos ei tästä nyt tule aivan mielettömät fyrkat, mutta en mä usko, että tästä tulee, tää on niin pieni. Katokaa, mun pitää vissiin kahden laudan takia ostaa paketillinen paneeli. Oi vittu. Noin ja noin. Noni, siinähän se on. Nyt maalataan sitten mustaksi. Noniin, otetaanpa sitten seuraavaksi paints ja ihan pikimusta. Ei, blood red. Black tosta. Noin, ja sitten suti käteen ja jit, ja katokaa. Tästähän tulee aivan jumalattoman hieno. Aha. On muuten äijä niinku pikkusen nopea tän telan kanssa. Speedi on sairaan nopee. Oi. Oikeastaan sitä ei vielä näe. Se näkee sitten vasta tuolla, kun on maalannut tuon kohdan. Niin näkee vasta sen, että miltä se todellisuudessa näyttää niin kuin vähän kauempaa. Kun on maalannut nämä alaosat tästä. Noin. Ja samaten yläosat. Nythän tämä äijä niin kuin rauhoittui tämän vehkeensä kanssa. Okei, miltä se näyttää? No. Ehkä olisi ollut hienompi tehdä jotenkin muuten, mutta ei sitä nyt tullutkaan niin hyvän näköinen, mitä mä ajattelin. Se tuli itse asiassa kauhea. Mutta ei se nyt haittaa mitään. Näillä mennään. Minä jaksaa enää sitä ruveta muuttamaan.
näin tämä on kuitenkin. Näin mä tämän suunnittelin, näin mä sen teen. En viitti enää ruveta sille mitään tekemään. Ikkunat kyllä pitäisi olla. Vittu kun nyt se haluaa tuon paneelinkin tuosta maalata. Okei, se ei maalannut sitä, luojan kiitos. Minne se pönttö nyt on? Tuolla. Aina nämä tavarat hukas täällä, kuka sattuu. No, maalaa sun se yläosa. Sitten tosta noin. Ja tästä näin. Sitten vimpakohdat. Tältä seinältä, niin mä unohdin täysin, että mulla on vielä toi yksi seinä tekemättä. Mihin sanko on? Sanko. Tuolta. Ja tuosta noin. Sitten viimeisen seinän kimppuun. Siellä ei olekaan montaa kohtaa. Plus päätykolmio. Elikkä... Ja... Saiskaan nää tällä samalla. Ei tarvitse taas tankata. Ei vittu, pitää. Pitää tankata. Tämä menee tällä samalla. Ei, saatana, sinne piti ottaa lisää. No. Jaa, se oli siis tyhjä. Voi jumalauta. Kyllä menee rahaa nyt niin haaskuus, ettei tosikaan. Tämmösen takia nyt piti ostaa sitten uusi maalipönttö, tämmösen yhden. No joo, nämä päädyt on ihan jees. Ehkä noi ovet pikkusen noi oven yläosa niin tökkää tosta. Se ei ehkä nyt on niin kivan näköinen, mä sen muutan. Se ei ole oikeastikaan kivan näköinen, se on semmonen, se tekee sitä aika tukkosen näköisen. Mutta ehkä noin ikkunoiden ylä- ja alaosat, ne nyt menee. Se olisi kiva niin kuin esimerkiksi tällä paneelilla, jos tällä saisi laitettua niin kuin vaan... No saahan tällä saatana. Laittaako se ton ylä- ja alaosan? Nyt se näyttäisi toi alaosa laudotettuna. En mä tiedä, mä vedän siihen mustan maali, vittu. En mä nyt jaksa taas ruveta tätä kiertämään. Vedetään vaan mustamaalisiin. No ei sitä paras sillä lailla. Näin. No niin, nyt kuulkaa. Tupa rupesi olemaan meikäläisen osalta valmis. Mä en ota ikkunoita, en jaksa ruveta pesemään. Toi lattia saa pysyä noin, vaikka se teitä vituttaakin. Tuolla on kaikennäköistä tavaraa. Näin. Ei mitään muuta kuin... Nyt kuulkaa. Sell the house. Mitäs? Tämä on maksanut 34 tonnia. Tähän on mennyt yhteensä rahaa 53 tonnia. Start auction. Okei. 55 tonnia, 56 tonnia. Ai saatan, tästä ei kyllä 57. Tästä ei kyllä oikeasti napsu mitään. Miksi tää ostaa? Tää ostaa kaikki talot. 59 tonnia. Chang Choi, katsokaa 59 tonnia. 62 tonnia. Erko tulee sieltä ison lompakon kanssa. 73 tonnia. Okei, se on ihan jees. Se on ihan jees. 24 tonnia on profittia tulos. Neuvotellaan siihen 5900 lisää. Cool, I take it. Noni. 30 tonnia saatiin siitä. Kyllä. 30 tonnia jäätiin voitolle. Se oli loppujen lopuksi ihan hyvä. Nyt on tällä hetkellä 133 tonnia rahaa, joka on erittäin hyvin. Katsotaanpa sitten, minkäs muista taloa me saataisiin ostettua 133 tonnilla. Nyt mä en osta mitään. Mä lopetan tämän jakson tähän ja päästän teidät jatkamaan viikonloppua. Sillähän saataisiin ostettua tommonen 148 Angles Bunkeri. Old House with Bunker. Mä en oikein nyt tiedä, dikkaanko mä niistä, mutta... Karake with Bunker. Unsatisfying Effect. Tommonenkin saatais. Variable Woman's House. Kaikista seinät, sisäseinät aina nurin. Se on niinku se
juttu, mikä pitää tehdä. Mutta joka tapauksessa kiitoksia jälleen kerran, että olitte mukana tsiikaamassa House Flipperiä. Tenho päästään teidät viikonlopun jatkoon ja menen itse tästä syömään itse valmistamaan jauhelihan keittoa. I'm out. Hyvää viikonloppua kaikille. Moi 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 moi.